Vastaatko yleensä, jos sä saat joltain viestin, niin vastaat sä siihen nopeasti? Vai käykö sulla silleen, että sä et heti vastaa siihen ja sitten sä unohdat vastata? Okei. Nukutko unilelun kanssa? Tietää, mulla on se semmonen saukko-pehmolelu, semmonen squishmallow pirkkaversio, niin mä nukun sen kanssa. Ja sit se on aina ihan kauheeta aamulla herätä, että jos hän on vierinyt lattialle. It's heartbreaking. Sitten, onko sulla puhelimessa avaamattomia sähköposteja yli 100? Et käykö sä puistelemassa niitä vai annakko sä niitä vaan olla siellä? Onko sulla niinku yli 100 avaamatonta, että sulla näkyy se ilmoitus siinä, varsinkin jos on iPhone, että on niinku satoja tai tuhansia sähköposteja. How do you live with that, jos sulla on niitä? Mä en pysty, mun pitää käydä heti poistaa, niin jos tulee jotain mainoksia tai muuta. Mä oon kans nyt yrittänyt silleen, että mä kävisin unsubscribeaamassa kaikkia noita turhia tommosia uutiskirjeitä ja muita, koska niitä tulee oikeesti niin paljon. Onko sulla sellainen salainen stalker Instagram, eli sulla on sun personal IG ja sit joku tämmönen salakäyttäjä? I see you. Onko sulla, mä en tiedä mitä tarkoittaa smurfi, mutta jos tiedät, niin sitten tiedät. Mut onko sulla smurfi-käyttäjää johonkin videopeliin, esim. Vaikka Overwatchiin?
jos sä peset pyykkiä, niin sit kun ne pyykit on kuivunut, niin laitatko ne heti pois vai annatko niitä olla siinä? Se on semmonen sisustuselementti, että se vaan jää vaikka päiviksi ne pyykit sitten odottamaan, että nyt jos laittaa pois. Entä jos sä tilaat ravintolassa jonkun annoksen ja kun se tulee sulle, niin siinä on jotain vikana, niin sit kun se tarjoilija tulee kysymään, että mites täällä, niin sanooko se siitä vai onko se vaan silleen, että okei sä hyväksyt sun kohtalon, että ei nyt mennä ihan nappiin, mutta en halua pahoittaa kenenkään mieltä tai olla hankala asiakas. Entä onko sulla sama salasana, mitä sä käytät aina, jos sä teet jonkun uuden käyttäjän tai jonkun tämmösen tilin johonkin, niin käytät sä aina samaa salasanaa? Entä sitten kun monissa sovelluksissa on mahdollista vaihtaa siihen dark modeen, niin onko sulla se aina päällä kun mahdollista? Niin vaihdatko siihen dark modeen? Entä annat sä akun loppua puhelimesta? Vai oot sä sellainen, että sun pitää aina laittaa se lataukseen ennen kuin se akku loppuu? Ennen kuin akku loppuu, niin pitääkö sun laittaa puhelin lataukseen? Tämäkin on aika hauska kysymys, mutta tuleeko sulle semmonen road rage, jos sä oot jossain kaupungilla tai ostoskeskuksessa tai kaupassa kävelemässä ja sitten sun eteen tulee hitaita ihmisiä ja sit sä et pääse niistä ohi, niin tuleeko sulle semmonen rattiraivo siinä? Mikä se ois sitten? No, semmonen road rage siinä hetkessä, että jos ihmiset kävelee hitaasti sun edessä. Entä? Mä en tiedä. Tajuutko tätä kysymystä? Ehkä ymmärrät. Tääkin on sellainen you know, mutta käytätkö sä kotona isoja valoja, eli noita kattovaloja, vai pikkuvaloja, eli semmosia tunnelmavalaistuksia tai valoja enemmän? Onko sulla ikinä isot valot päällä? Meillä ei oo siis ikinä, meillä ei edes oo olohuoneessa kattovaloja laitettu, koska me ei ikinä käytetä. Eli siellä on vaan ne pistokkeet ja siellä ei oo valoja. Me käytetään vaan ledejä. Ja sit kun keittiössä on ne semmoset pikkuvalot siellä niin kuin saarekkeiden alla tai kaapien alla, niin me käytetään niitä. Ja sit makkarissa on yöpöydällä valoa ja sit semmonen lukulamppu. Makkarissa on kyllä kattovalo, mutta harvoin käytetään sitä, koska we are not a fan of big lights. We don't like big lights. Sitten, onko sulla paljon katsomattomia TikTok tai Reels-videoita sun kavereilta? Eli onko sulla paljon katsomattomia meemejä sun kavereilta, mitä sun kaverit on lähettänyt? Mulla on ihan sikana, koska mä en käytä enää oikeastaan TikTokia, niin sit mun mies laittaa mulle siis päivittäin TikTokkeja, mut kun mä en käytä sitä sovellusta, niin sit mulla on siellä ihan sikana niitä katsomatta. Entä sitten, että teet sä silleen, että jos sulla nyt ois paljon niitä katsomattomia TikTokkeja tai Reelsejä, niin teetkö sä silleen, että sä silti lähetät sille sun kaverille lisää niitä, vaikka sä et oo kattonut sen videoita? Mä ite syyllistyn tähän, koska mä en just hirveästi käytä TikTokia, että harva se kerta kun mä menen sinne ja sit sieltä tulee joku hauska, niin sit mä laitan sen mun miehelle. Ja sit mä en oo kattonut niitä sen satoja videoita. I'm so sorry.
kysymys, niin jos sä oot ostanut jollekin hyvän lahjan, niin onko sun vaikea olla kertomatta siitä? Jos sä oot siitä ite niin innoissaan, niin onko sun vaikea olla, että sä et kerro siitä? Oot sä vähän silleen? Mun on välillä ollut vaikea, mut kyllä mä sit loppupeleissä en kerro, mutta mä oon vaan tosi tapinoissani ja ootan, kun kuuta nousevaa, että pääsen näkemään, miten se toinen reagoi siihen lahjaan. Kun sä nouset sängystä, niin petaat sä sen heti. Silleen niinku, että et anna sen koko päivä olla auki, vaan käyt aika pesehampaat ja sitten petaat sen niinku melkein heti kun sä oot noussut, niin petaatko sun sängyn. Sitten oot sellainen tyyppi, joka pitää käyttötilillä vaan silleen pikkasen rahaa, että aina kun sä menet kauppaan, niin sit sun pitää aina siirtää sinne lisää ja sit sä oot se tyyppi, kuka aiheuttaa kunnon jonon siihen kassalle, koska puhelimessa ei toimi nettikaupassa tietenkään. I am this person. Minä olen tämä henkilö, että mun pitää aina siis siirtää, mutta se on myös sen takia, että jos joku nyt jostain syystä pöllis mun kortin, että sit se ei vois käyttää mun koko omaisuutta. Entä jos leffateatterissa tulee sellainen hassu kohtaus ja sit sä oot sun kaverin kanssa kattoo sitä leffaa, niin onko sun pakko kääntyä kattoo sitä? Tai et sä yrität ottaa sen hassun kohtauksen jälkeen katsekontaktiin siihen sun kaveriin? Tai niinku, tiedät mitä tarkoitan? Et sä oot vähän silleen... Mä oon sellainen. Entä nukut sä sukat jalassa? Oh. Nukutko sukat jalassa? Mä en nuku sukat jalassa. En pysty. Tulisi liian kuuma. Entä sitten taas jälleen tällainen tärkeä kysymys. Kuuluuko ananaspizzaan? Kuuluuko? Mieti tarkkaan taas. Mitä sanot? Varo sanojasi. Mun mielestä kuuluu. Ananas kuuluu pizzaan. Mun mielestä se on hyvä. Entäs sitten, jos olet energiajuomien kuluttaja, niin tämä on erityisesti sinulle. Kun lanseerataan uusi energiajuoma, niin onko se sellainen, että sun pitää päästä maistaa sitä heti? Tai jos vaikka Nokkolta tai Red Bullilta tulee uusi sellainen kesämaku, niin pitääkö sun päästä maistaa sitä heti? Bonuspisteitä vielä, että jos teet sellaisen maisteluvideon jollekin, niin maistat sitä. Säilytätkö? Tulipas jotenkin sähäkkä. Säilytätkö suklaata jääkaapissa? Säilytätkö? Mä en ite säilytä, mut mun mies säilyttää sen suklaata. En mä tiedä, onko se sit jotenkin paremmin makusta. I haven't tried, I don't know. Ootko pelannut Sly-pelejä? Sly Cooper? Sly-pelejä. Ja mikä niistä oli sun lemppari? Voit sanoa järjestyksessä? Mun on 2, 3, ehkä jopa 4 ja 1, koska mä en oo koskaan siis pelannut 1. Niin sitten mä en voi äänestää sitä. En mä tiedä. 2 ja 3 on mun lempparit. Kuinka usein sä käyt leikkaa sun hiuksia? Kuinka usein sä leikkaat sun hiuksia? Kuinka usein sä käyt leikkaa sun hiuksia? Kuinka usein sä käyt leikkaa sun hiuksia? Mä en tiedä, onks tää vaan tällainen juttu, mikä on ollut silloin, kun mä oon ollut peruskoulussa. Mutta mielipide siitä, että kun koulussa oli välillä puuroa siis lounaaksi, kun oli ruuaksi puuroa,
sarja on One Day. Onko se One Day? Missä oli Emma ja Dexter ne päähahmot. Oiskohan se One Day? Correct me if I'm wrong. Se oli niin. I cried so much. Ja sitten elokuva, missä mä oon itkenyt ihan sikana on Interstellar. Ja siis funny enough. Siis yksi, missä mä myös itkin ihan sikana, oli se Christopher Nolanin. Mä en tiedä, onko se viimeisin Batmani. Tai niinku sen trilogian. Niinku vika Batmanissa. Mä en tiedä miksi, mutta mä itkin siinä ihan sikana. Entä sitten, onko sulla puhelimessa pois päältä isot alkukirjaimet, että sä kirjoitat vaan pikkukirjaimilla? Onko sulla pois päältä isot alkukirjaimet? Mulla on pois päältä. Mulla on siis ollut ne pois päältä vuosikaudet. Mulla on ollut pikkukirjaimet käytössä. This is also fun. Mun mielestä kun sä syöt ruokaa ja sulla on siinä vaikka perunaa, sitten joku lämpönen, niin kuin jotain muuta lämpöstä, no lämpimät osat ja sit sulla on vaikka salaatti, niin saako ne komponentit niin kuin koskettaa toisiinsa vai onko sulla ne silleen, että niiden pitää olla erillään ja ne ei saa niin kuin koskea toisiinsa? Mä oon siis tällainen, että ne ei saa koskea, ne ei saa mennä sekaisin. Entä? Oot sä koskaan dislikennyt mitään videoa YouTubessa? Oot sä jättänyt disliken? Ootko jättänyt disliken videossa? Mä en muista, että mä olisin tehnyt näin. Heti yleensä, jos mä katon jonkun semmosen tubettajan videon, ketä mä tilaan, niin sit mä en ekana tykkään siitä videosta. Ja sitten mä katon sitä. Mutta mä en muista, että mä olisin ikinä dislikennyt mitään videoa. Mä en muista. Ehkä jos mä oon, niin se on ollut joku Jake Paulin video tai jotain. Mutta muuten en oo. Sitten mulla oli, että jos sä saisit mennä päiväksi johonkin elokuvasarja tai peliuniversumiin, niin minkä sä valitsit? Mihin universumiin sä menisit? Mihin peli- tai sarja-elokuva-universumiin sä menisit? Voi myös olla joku tietty, mutta mä varmaan menisin Marvel-universumiin päiväksi hengailemaan. Se nyt tuli ekana mieleen. Oot sä käyttänyt ikinä mihinkään videopeliin tai jonkin peliin rahaa? Voi olla kännykkäpeli, puhelinpeli, videopeli, pleikkapeli, tietsikkapeli. Et sä oot tehnyt sen pelin sisälle jonkun ostoksen. Et sä oot ostanut jotain in-game currency tai jonkun skinin tai jotain. Oot sä käyttänyt rahaa johonkin peliin? Käyttänyt rahaa peliin? Pelin sisällä. Minä olen käyttänyt. Esim. Fortissa on ostanut vaikka kuinka monta skiniä ja sitten OV:ssa on ostanut Battle Passia ja Marvel Rivalsissa on ostanut skinejä ja OV:ssa on ostanut skinejä ja ei puhuta siitä, että paljonko on käyttänyt. Keräätkö sä jotain? Esimerkiksi vaikka Funko Poppeja tai jotain hajuvesiä. Keräät sä jotain? Mä en kerää mitään. Mä en oo tyyliin koskaan kerännyt mitään. Mä en oo varmaan koskaan kerännyt mitään. Ainoa asia, mikä mulla tulee mieleen, niin silloin kun mä olin nuori ja mulla oli se mun iPod Touch, niin sillä pystyi ottaa screenshotin. Ja mulla oli sellainen joku outo tapa, että jos aina kello oli vaikka 11.11 tai 10.10 tai 20.20 tai 21.21, tiettäkää, että ne numerot oli samat siinä kellonajassa, niin sit mä otin siitä screenshot